Kyllä minulla on se käsitys, että tämä vuosituhannen alku jää maailman historiaan uuden maailmanjärjestyksen aikana. Kehittyvät taloudet ovat tulleet paitsi taloudessa, ne tulevat myöskin valtapolitiikassa. Aivojen spesiöitä ehdon presidentinvaaleissa. Äänestä Niinistö tai Haavisti, väli otas lahjuksi vai ota se anaali. Silmät auki, huudan tasa-arvon vaadin. Huuda äänessä, jos ei pää kestä. Meidän äänestä, meidän äänestä. Suomessa ettei puolestas päätetä. Meidän äänestä, meidän äänestä. Rakennan tulevaisuuteni koisin duunari, mut en oo demari, perusfinska tai vapamuurari. En käske ketään enkä valitse sun puolesta. Itse äänestän tänään, ettei tarvis kärsii huomenna. Huolia nuorena on huomenna vanhoja, so I will tell the world today. Niinku Pandora, Sauli Niinistö, boy. Sä näet harhoja, oot syönyt tatteja. En koskaan käytä kravatteja. Syystä, että se on saatanan koiran panta. Siksi hyvä poliitikkoa ei oo vielä olemassa. Halun olla olematon, täs maassa perikadon. Hyvän duunin, vaimon ja pääni päälle katon. Niinistö ja NATO, tai Haavisto ja Plato. Oo täysin hiljaa, kuuntelee mitä musiikki sano. Mikin ääres koskaan aika sano tarpeeksi. Jos saisin sanoa yhden sanan, vain sanoisin anteeksi. Kyllä minulla on se käsitys, että tämä vuosituhannen alku jää maailman historiaan uuden maailmanjärjestyksen aikana. Jumala on jättänyt meidät näillä vaihtoehdoilla. Painostuksella ja pelon kannustetaan petoa. 666 tatuoidaan hintakoodi lapselle. Niinistö antaa siunauksensa Naton vastaes. Köyhät kotivailla ilman ruokaa kotimaista. Saa happivajarit, jos et ilmasta maksa. Jos ei pahemmin ahdistus vois kirpasta. Mielipiteeseen syteilystä jo linnaa saat. Taas toisella kannalla tuodaan Suomeen kaapista pois. Meidän seksuaaliopetus nojaa haavistois. Mut kakkonen on ykkönen tässä vaiheessa, koska joka tapauksessa paska tulee haisee. Haluuks tulla kadun tutkituks vai aivon nussituks? Meille jäi yks vaihtoehto, haistakaa vitut. En mä tarkoita, et ois luvas pahoja ilmoja, mut unohda eläkkees kanssa välisiltä firmoilta. Jossain vaiheessa viitannut siihen, että kolmas maailmansota käydään markkinatalouden aseilla. Jotta sen koosta vähän syntyy kuva, niin sillähän ostaisi kevyesti heti ensin alussa tyhjäksi Oslon, Kööpenhaminan, Tukholman, Helsingin pörssit, kaikki osakkeet siis, ja jäisi aika paljon vielä Saksan pörssistäkin valloitettavaksi. Jotenka kyllä se on suuri valtapolitiikka.